Heippa! Ja nyt me kuvataan My Dayta. Siis mä oon yrittänyt kuvata My Dayta nyt niin kuinka monena päivänä. Mut se on päättynyt siihen, että mä oon tehnyt alkujutun ja sen jälkeen mä en oo kuvannut muuta kuin jonkun yhden pätkän. Ja siinä käy paljon mitään asiaa, joten mä päätin taas yrittää. Ja toivon, että tää nyt onnistuu. Ja siis nyt mä oon lähdössä pesemään pyykkiä, koska mun pyykkikori on ihan täynnä. Niin ajattelin lähteä pesemään pyykkiä. Mä en tiedä miltä mun tausta näyttää, mutta se oli hyvä valo, niin päätin kuvata sen tien tässä. Niin vaan kävi, pitää ottaa toinen pyykki tänne käyttöön, koska muuta loppui tilaa. Oho, siinä on kamera liittynyt. Tää on niin, aina niin ihana, kun täällä on niin matala katto, että kuinka mä saan levitettyä täällä. Oho! Telineen. On todella viehettävä katsomaan varmaan asetus. No niin. Tää hienoa. Että mä käytän oikeastaan tota levitettävää. Seinästä levitettävää aina kun vaan mahdollista. Koska tää on hieman hankala. No, tää on vähän alhaalta päin kuvattu nyt. Mutta. Joo. Sori, mä katsoin peilissä, että tää on oikeasti kohdillaan. Jos mä saan nyt pyykit laitettua ja mä ajattelin tekemään jotain. Ja varmaan mä luulen, että mä huomenna tuun peseen lisää pyykkiä, koska mä en saa niitä kaikkia pystyä vielä. Mutta mä laitan tän mun pyykkipussin tuonne koriin. Ja lähden viemään astioita, mitkä olivat täällä tämän pyykkipussin sisällä pyykkien seassa. Niin mä laitan vielä, lähden viemään paikalle.
No niin, eli jos mä vihdoin löysin hyvän valon, että mä voin kuvata jotakin. Eli jos mä oon nyt täysin toisinpäin, mitä yleensä videolla olen. Eli normaalisti mä kuvaisin niin kuin tuolta suunnasta. Mutta nyt tajusin, että mun yövalo on oikeasti se ainut, joka tuotti mun kasvoihin oikein kunnon valon. Et mä nyt odotan, että mä löytäisin jostain jonkun valon, millä mä saisin vähän paremman valotuksen. Ettei mulla olisi aina ihan mustat silmän kohdat. Silleen asti mä osaan selittää. Koska mä en halunnut kuvata tuossa toisessa huoneessa, koska siellä on kylmempi kuin tässä huoneessa. Niin mä kuvaan nyt täällä näitä videoita. Mutta niin, mä en oo kuvannut tänään paljon. Mua harmittaa ihan sikana, koska kun mä oon toisella puolella, niin mun ei tuu jotenkin kuvattua. Koska siellä on muita ihmisiä, niin sitten mä yleensä en saaks kuvata. Mutta nyt mä luulen, että mä alan katson, mitä YouTube-videoita on tullut. Ellei mä oon kattonut niitä kaikkia jo. Ja sitten mä katson salkkarit. Joo, niin. Mutta mä menen tuonne katselemaan. Mä en luultavasti kuvaa sitä, kun mä katson, koska voidaanko vaan katsoa, kun toinen katsoo tai videota. En ainakaan minä. Kauheasti. Kauhean pitkä. Kaselit. Joo. Me nähdään jossain. Tää nyt on oikeassa suunnassa. Mä en tiedä, koska mä en jaksa laittaa kameraa päälle, katsoa onko tää oikeassa suunnassa ja alkuun uudestaan, joten tää nyt on tai ei oikeassa suunnassa. Mutta siis, mä en tiedä kuinka siitä edellisestä pätkästä tunnisti elokuvaa, mutta siis mä katsoin High School Musical 3, koska mä oon kattonut noin vuosi sitten, ykkösen ja kakkosen, ja kolmannen jäi silloin kattomatta. Ja nyt mä päätin, että mä katson sen, koska niin, mä halusin katsoa sen. Mutta mä en tiedä, miten mulle menee aina nää illat, yöt, näin myöhään. Ja kello on taas vaikka mitä, se on oikeesti ihan sika paljon, lähes 3. Eli mä voisin sammuttaa noin mun kynttilät ja ehkä mennä nukkumaan. Joo. Mä häivyn täältä. Toivottavasti tykkäsit tästä mun maideista. Me nähdään ensi videossa. Heippa!